Kevät on värikkäiden voileipäkakkujen aikaa. Nyt valmistetaan herkullinen savulohivoileipäkakku. Leikkaa pahtoleivistä reunat, valmista kala- tai kasvisliemi, valmista sitten täytteet, sekoita savulohituorejuuston joukkoon hienonnettua lämmin savulohta ja hienonnettua tilliä. Sekoita yrttituorejuuston joukkoon sulatetut ja valutetut katkaravut ja hienonnettua ruohosipulia. Mausta seos vielä mustapippurilla. Laita leivät vieretysten tarjoiluvadille ja kostuta liemellä. Levitä päälle kerroksittain täytteitä ja kostutettuja leipäviipaleita siten, että viimeisin kerros täytettä jää kakun päälle. Anna kakun mielellään maustua hetki jääkaapissa ennen koristelua. Koristele kakku kirsikka- tai miniluumutomaateilla, limellä, katkaravuilla, lämmin savulohella sekä ruohosipulilla ja tillillä.